Moikka pitkästä aikaa. Muutama oli toivonut tämmöistä jouluaiheesta videoa, niin mä ajattelin sitten tehdä. Ja keittelen tässä samaa glögiä. Ja sit mä ajattelin kertoa tämän vuoden tapahtumia, mitä mulla on ollut. Ja mulla on tämmönen lappu tässä, koska en mä näitä ulkoa kaikkia muistaiskaan. Eli tässä on nyt listattuna tätä kotimaan matkailua eri kaupunkeihin. Ja suurin osa oli just tossa keväällä ja kesällä. Sitten mä oon käynyt tuolla Suomen rajojen ulkopuolellakin, eli tuolla Kroatiassa saakka. Ja sitten tommonen Ahvenanmaan reissu oli keväällä ja sitten tietysti pitkä kesäloma ja lokakuuhun saakka. Nyt ollaan jo tässä jouluviikolla, niin tässä aletaan hiljentyä tähän jouluviettoon. Tai mä en ole hiljentynyt, kun just vasta tehnyt pitkästä aikaa videoa. Tässä tuli sitten mieleen myös tää joulu, niin mä ajattelin kertoa, että aika perinteisesti tänäkin vuonna menee tuo jouluvietto. Jouluruokailu ainakin ja lahjojen jakoa ja läheistä kanssa aikaa vietää. Ja sit mulla perjantain tässä yksi juttu, mitä mä en kerro vielä, näette sit myöhemmin kun tulee tonne ainakin Instagramiin, mä en tiedä tuleeko YouTubea jotain, se näkee sitten. Jatkan sitten tätä jutustelua, kun mä saan glögi tästä keitettyä ja pääsen tuohon koneen ääreen. Pikku hetki. No niin, sit voidaan pitää tässä jatkaa vielä vähän ja salatuttelemat vierailu tossa. Se oli ensimmäisen kerran mä olin siellä kesäkuussa, sitten toinen tuli tähän syyskuun alkuun. Ja se syyskuun reissu oli semmonen, kun oli toukokuussa mennyt vänkään yhden jutun takia, niin sitten onneksi onnistui syyskuussa. Ja mitäs muuta tässä vielä tulisi mieleen? Maistetaan no ainakin tätä glögiä, millaista. Meinas polttaa suu, mutta onneksi ei. Vähän kuumaa. Mä olin vielä listannut tähän näitä kaupunkeja, missä mä olin käynyt, eli tuo Rauma, Kristiinakaupunki, Helsinki, Hämeenlinna, Turku. Sitten tietysti no Tamperettakin, missä mä oon ollut monta kertaa ja tänä vuonna. Ja mitäs sitten? Tekis mieli laulaa noita joululauluja tässä samaa mitä tästä sai, mut menee ihan sanattomaksi. No vielä piti se sanoa, että hyvää jouluodotusta kaikille. Nyt kun mä kuvaan tätä videoa, niin on tuo tiistai. Mun piti tää viime viikolla kuvat, mutta se jäi vähän sitten taas tekemättä. Onneksi mä saan viimeinkin tää tehtyä. Mä oon muutamankin luvannut, että mä tän teen, niin tuli vähän semmoista pientä painetta tekoa. Keskiviikon jälkeen tulee semmonen 2 viikon sulku, eli mä en oo tuolla mun työpaikalla, niin silloin sitten tämmösiä tunnelmia. Lämmintä mieltä. Joten eipä tässä muuta kuin hyvää jouluodotusta. Moi moi!